Banggood on lähettänyt mulle paljon mielenkiintoisia juttuja kokeiltavaksi, joten tässä videossa mä ajattelin esitellä teille 3 niistä, jotka liittyy sähköpyöräilyyn ainakin jollain tavalla. Aloitetaan monipuolisimmasta työkalusta tällä videolla ja se on Bobdeer PDJA1. 20 000 mAh akkukapasiteetilla varustettu sähköpumppu, missä on myös 2500 ampeerin apukäynnistin autoon rakennettuna tänne sisään. Tästä löytyy myös LED-valo ja tällä voi myös ladata puhelintakin, jos sä haluat. Tuolla on noi portit. Paketin mukana tulee tää kovakuorinen säilytyskotelo, missä on myös latausjohto, tämmönen pitkä johto laitteen pumppuosio, minkä ruuvaamalla laitteen kylkeen, niin pääsetkö täyttämään sit renkaita. Ja itse asiassa tää on yllättävän tehokaskin sähköpumpuksi, ja tää tukee renkaiden täyttöä 3,5 baariin asti. Selkeä näyttö, akun varaustila on ilmoitettu 4 pykälällä, ja sitten mukana tulleilla tämmöisillä lisäadaptereilla, niin sä voit esimerkiksi täyttää jalkapallon tai vaikka patjan. Mulla nyt ei ole jalkapalloa tai patjaa täällä esimerkkinä antaa, mutta näillä kuitenkin voi. Täältä säilytyskotelosta löytyy myös tuon apukäynnistimeen kuuluva adapteri, mikä on tän näköinen. Ja tällä sä saat sitten nämä hauenhampaat kiinni siihen akun terminaaleihin. Seuraamalla sitten noita ohjeita, niin saat jopa 2500 ampeeria käynnistysapua, joten vanhatkin rotiskotsit pitäisi lähteä huonoillakin akuilla taas kylille pärräämään. Mutta Bobdeer PDJA1 on aika iso pelkästään pumpuksi, mutta jos teillä perheessä on esimerkiksi autoa, niin tämmöisen heittäminen sinne peräluukkuun varmuuden vuoksi olisi oikeasti todellakin kätevää. Erityisesti jos te asutte jossain vähän enemmän maaseudulla tai skutsissa, niin tää käynnistysapu on semmoinen kiva lisäturva, ja sit sä voit kans helposti auttaa ehkä muita, jotka on jäänyt tielle jumiin tai muussa ahdingossa, joten sen takia mä oon itse ainakin tykännyt just tästä. Seuraavaksi talviajoon liittyvää, eli itse asiassa tämä takki, mikä mulla on päällä, eli Tengu HJ15. Ja 15 tarkoittaa tässä, että se on 15 erilaista aluetta, jotka lämpenee jopa 55 celsiusasteeseen asti. Eli tää on siis sähkölämmitteinen takki. Se ei oikein näy täällä on niin kirkasta, mutta se on päällä, uskokaa. Eli hinta tällä on nyt laskenut 22 € tämän kampanjan ajaksi, ja se tekee tästä kyllä hyvin helpon suositella, ja mulla on ollut tää nimittäin nyt talvella aika lailla koko ajan päällä, ja ilman tätä niin mun on pakko sanoa, että mulla olisi ollut kyllä tosi kylmiä ajoja. Erityisesti täällä niskassa oleva lämmitys tekee siitä yllättävänkin mukavan sitten, jos miettii niinku kypärä päässä, niin usein vähän niska tuntuu olevan paljaana, niin se on ihan kiva, että toi huolehtii ainakin siitä. Ehkä mä jäisin kaipaamaan nimenomaan tähän rinta-alueelle jotain lisäelementtejä, koska tällä hetkellä ne on enemmän niinku täällä taskualueella, ja tässä edessä ei niinkään oo, vaan on kaikki aika lailla tuolla takana tai sitten täällä käsissä. Mutta tässä käsissä niin se on ollut tosi mukavaa, kun mulla on noin barmittensit tossa tangon päällä, niin sit mä oon pysynyt oikeesti hyvinkin lämpimänä, että mulla ei niinku tavallaan mistään tuu kylmää ilmaa sit tänne sisään. Molemmilta puolilta löytyy vetoketjutaskut, ja täältä sisältä myös löytyy pieni sivutasku, minne sä voit laittaa sitten ton varavirtalähteen, eli mä käytän tämmöstä Baseuksen suhteellisen isoa varavirtalähdettä. Täällä riittää vaikka kuinka pitkäksi aikaa virrat sitten tässä takissa. Mutta tämä takki ei oikeastaan ehkä toimi niinkään tälleen yksistään, vaan se tarvii esimerkiksi jonkinasteista kuoritakkia tai jotain muuta estämään sitä tuulta. Eikä tää takki oikeasti siis pidä vettä, ei edes niinku hyljikään sitä. Nyt tälleen talvella mä oon pitänyt täällä alla itse asiassa merino-hupparia, Varustelekalle shoutouttia sieltä. Ja sitten mulla on tämmönen ohut untuva takki tässä, ja sen päällä mulla on sitten tää Tengu lämmittämässä. Ja vielä tämmönen tuulitakki. Tää sitten hylkii kaiken veden ja tuulen, joten tällä kombinaatiolla mä oon pystynyt ajamaan nää periaatteessa koko talven ympäri noin mun sähköpyörillä. Ehkä vähän overkill, mutta toisaalta mä tykkään pysyä kyllä lämpimänä, kun mä tuolla ajelen. Ja viimeisenä sitten tuota, mitä kiinalaiset ehdottomasti osaa tehdä hyvään hintaan, niin on LED-valot. Joten tässä on siis Astrolux SL06 ajovalo. Ja speksithän tässä on oikeasti aika hurjat, okei? Okay? Eli 2000 lumenia valaisee jopa 250 metrin päähän. IPX6 vesitiivistysluokitus. Tässä on myös automaattinen kirkkauden säätö. 4800 mAh akku, joka pitäisi riittää pitämään tätä valoa päällä noin 4 tuntia. Ja sitten tuolla isoimmalla teholla se taitaa olla noin 2 tunnin luokkaa. Ja jos sun puhelimesta loppuu akku, niin täällä on USB-latausportti. Eli sä voit sitten hätätilanteen tullen sitten ladata vaikka sun sähköpyörää.
Hätätilaisuuden tulleen sä voit sit ladata vaikka sun puhelinta esimerkiksi sitten tällä. Ja koko tää paketti on koteloituna alumiiniin ja painoahan tällä on vaan noin 200 grammaa, eli suhteellisen kevyt kuitenkin. Ja siellä paketin mukana tulee siis tommonen USB-latausjohto ja yksi kiinnike. Ja tän voi itse asiassa melkein aika lailla laittaa minkä kokoiseen tankoon vaan. Tässä on niinku todella paljon niinku taivutustilaa. Ja sitten tän valon saa helposti mukaan, koska tässä on tämmönen lukitus, joka on vaan periaatteessa twist-toiminto, niin sulle ei tarvitse pelkää sitä, että sun valo pöllitään ainakaan. Joten, paljonko veikkaat tämän hinta on? 50? 40? Ei, kun 23 €, koska me ollaan Banggoodilla. Ja mä annan oikeasti tälle kyllä ehdottomasti mun suosituksen. Jos sulla siis ei oo mitään ajovaloa esimerkiksi sun sähköpyörässä tai laudassa, ja niin, sit kanssa, että jos sä tarvit niinku takavaloa kans sun fillariin, niin sitten tossa oli tommonen kombodiili, että sä saat tämmösen Astrolux SL06 etuvalon ja TL01 takavalon yhteensä vähän alle 30, eli siinä mielessä tosi hyvä diili. Kannattaa käydä hyödyntämässä näitä Banggoodille meneviä tarjouksia. Siinä nyt oli 3 tuotetta, mitkä Banggood oli lähettänyt mulle testiin, joten käy ihmeessä tsiikaamassa toi alennuskampanja. Se on voimassa tämän kuun loppuun asti. Mulle on myös tulossa tommonen 6000 wattin Angvat T1 sähköpotkulauta, ja siitä on tulossa unboxausta ihan pian, niin laita kanavatilauksen niin et missaa sit sitä.